sateista torstai-ilta. On tuota vähäsen. Vähäsen on semmonen tumma keli. Se on koko illan tulleen tuota sajeilu, että tihkuasennolla pyyhkiä. Se on tämmöstä syksyä. Ei ollu niin tuota virta pois. En tiedä, onko se syysväsymys tullu vaan mikä se on tullu. Ei oo oikein tuota sen edellisen video kuvauksien jälkeen niin oo tullu kameraa käytetty. Nyt sen verran, että lataasin, niin minä ottan pitää kokeilla, että jos jotain jutun tynkää on. Ja tämä yövuoro, tämä ei tuota. Nämä pitäisi lailla saada kiellettyä. Pari ekaa yötä ne menneet, vaan kyllä tämä on tämä neljäs yö. Ja tuntuu, että ei sitä herreille jaksa pysyä. Vaikka en olekään 10 tuntisia töitä on ollut, ei sen pitempi. Mutta vaikuttaa se tietysti tämä ilmahinta. Se on näin synkkää. Ja sumua eilettäin kävin Kemissä, niin voi helvetti tuossa Matarengistä, kun ajoin Haaparantaan jokivartta. Niin. Ihan välillä 50-60 piti vauhtia, ei nähnyt, kun ihan voipi sanoa, että keskiviivaakaan niin nähnyt tuota, ei 20 metriä eteenpäin. Katuvaloja, mitä oli siinä, niin. Ei seuraavaa katulampua näkynyt sieltä sumuseosta. Oli raskas reissu käydä Kemissä. Ja taasipa itse asiassa olla viimeinen siihen, meikäläisen osalta viimeinen kerta, kun siinä vanhalla tehtaalla asioi. Se nytten tunnin päästä lyöpi se vanha tehas luukut kiinni ja sitten vissiin oli siinä se sen laitoksen elämä. Alkavat alas ajaa maasta. Ja joo. Ei siellä hirveästi koivuja ollut kentällä. Havuja siinä oli jonkun verran, mutta ei hirveästi. Koivuja ei monta kyllä kurottajan kourallista ollut. Tänkö mulla tuota Aina mennä työvaloja päin. Kirsikin se tuon kärry tuon haruslangan tuolta. Lähtee kokeilemaan vieläkö siellä sapilla linkotuspaikassa ympäri. Ei ne ole kerennyt kulmasta laittamaan. Oli sillä tänne yksi meidän auto käynyt. Ympäri se oli saanut siellä kun aikansa oli hangannut. Katsotaan, ne on vaihtunut eri auto tänne parkkiin siinä alkuviikon Asterix ja Obelix siinä seisoo. Miten ne tulleen kajasti valoa vai heijastiko ne jostain vesirapakosta? Edelliseen videoon tuli yllättävän hyvin ja nopeasti niin katselukertoja, että ei muuta kuin kahta vai. Ja jos ei kiinnosta kahta, niin laittakaa pyörimään vaan, että saamme rahat pois kuleksimasta. Ja ei tosi puheessa. Ja hyvin tuli katsomiskertoja. Ja mitä täällä on tapahtunut? Täältä on tämä sepelikasa on hävinnyt. Minne nyt sitä on ripoutellut?
tähänkin on tähän tiehen sen kantanut, vaan minne saatana on sen laittanut. Joo, ne on täältä rapakota peittynyt. Ne oli tässä oli melkoisia tuota rapakota tässä suoralla. Nämä pahimmat laittanut piikun. Siinä oli tuossa siinä mikä on se neljän tien haaran, mistä minä käännyin. Niin. Siinä oli oikein laminoitu paperilappu siinä tolopassa. Siinä oli tämä tieosuuskunta niin laittanut ilmoituksen, että pitää vuosimaksu maksaa tuota. Oliko se ensi kuun loppuun mennessä, miten se oli? Oliko se 30.9.8. vai? Oliko se 9. No kuitenkin. Oli, että piti siihen mennessä maksaa se tiehoitomaksu ilmeisesti siellä. 1500 ruunua se näkyy olevan. En lukenut sen kummemmin, että mitä siinä lukkina lapussa, vaan siinä luki kuitenkin tämä tienhoitokunta vuosimaksu. Ors Avgifti luki siinä. Eihän ne nämä puut tässä oikein. Näissä ei oo. Ei niissä kyllä ole leimat. Onko nämä jotta eri kauppaa vai mitä? Kun on tästä tätä tievartta ovat vähän hakanneet, niin täällä on näitä pikkunyssäköitä. Minä en ole monen kertaan kahtonut, että onko se hommattava jos ilman lasit, että niitä ei näe. No täällä on sen puissa ne. Mikä Sermissä on se printeri kirjoittaa ne leimat, niin ne näkyy niin pirun huonosti. Tästä nyt pitäisi lähteä taivutella tuonne oikealle. Tuossa se lukki. Backfrailingin petala seinästä. Lokakuun viimeisen päivään mennessä piti maksaa. Ja tästä ei olisi pitkä matka peruuttaa tuohon pinolle, vaan tämä on tämä risteys semmoinen, että itse asiassa tänne kun kääntyi, niin tuo ei niin paha ole. Paha on, mutta kun siellä ei sitten keulalle ole tilaa tuolla. Siinähän on vielä kaksi. Voi niistä pian kolme kuormaa tullut. Mä kävin jo tuolta yhden kuorman tuolta. Niin no torjunvaihtokuorman toi tietenkin tehtaali. Tuolta kävi sitten tuonne Luuleon päin, mennään Rooneosta käännytä, lähdetään ylöspäin Niemiseliin ja sieltä mennään Lastunkylälle, niin Lastunkylältä siellä oli lanssiahtaus mukaan, niin piti käydä tuota hakemassa sullia vähemmäksi sieltä. Kävi semmoisen pelastusoperaation tekemässä siellä. Ja nyt tänne. Minä itse päätin, että minä tuun tänne. Ja oikein on semmoisella sopivalla etäisyydellä puita tuossa. Että tai mitä kannattaisi lähteä hakemaan, että ei tuu tuota hutia ajaa turhan paljon. Sehän se on se tyhjänä ajaminen, niin pitäisi välttää saa mahdollisimman pieneksi. Missähän se täällä on ne kaapelin kaivajat? No. Aukon, että tää tiet. Okei, kun minä kävin jotain.
Tää on tietenkin, joo täällä. Mä oon nyt vaan kaivan soppia, Ja vettää tuohon varmaan tuohon sähkökaapille tuota. Joo, tänne on lisää tuotu tuota. Niin se laittavat tuohon, joo, ne pannee tuohon. Tuon tuohon. Sähkökaapelin päälle tuota, niin että se ei. On täällä jotta tasoiteltu. Vähän on tuosta tasoiteltu, ne on varmaan nämä kaapelin vetäjät, niin vähän silitelle. Missä se oli se kanto tullut? Tuolta tullut. Sitten kun tältä ei oikein pysty syvältä koukkimaan. Alkaa sitten jäkältämään. Jäkättämään. Oho, veinkö minä liian pitkälle tuota kärryä. Täytyy panna tuota paarumit ilmaan tuosta kärrystä, nää ne unohtuu. Pitäisikö se vaan kokkela nyt käy työntää reilusti tuonne tuota kärryä tuonne. Pitäisikö ihan maanjalakkaan mennä. Vähän pöliä, kun sitä ei tänne saa tuota. Pitäisikö se kokkele vähän eri kahvalla tämä homma, niin että se saisi tuon kärryn perseen tuohon eri kohtaan. Minäpä kokkelin, minä käytän. Peilissä näyttää tuo puu, että se on niin perkeleen lähellä tuossa. No se asia tuosta laittaa linkku. Jaa, mutta se tuli se kärryhäntä tietysti tänne mä sitten. Äänypäin. Oho, mitä minä työvaloja? Työvalonappia räpläsi, vaikka oli vähän tarkoitus Aatosta teliä nostaa, että kokkelaa. Saas tämä, että se saas tämän auton pyörimään täällä kovalla jäljellä, niin sillähän tässä ei ole mitään niinku problematiikkaa, kun se tulee tässä, vaan sitten se ongelmaksi, että kestää kun mulla tästä. Kestää se tästäkin kuvata. Se niin paljon pimmässä tuo peili valehtelee, että pitää se melkein katto kaiken varalta tuo. Eikö se noussu? Eikö minähän lasken kaikki rattaat alas tästä kärrystä? Voi sanoa, että nyt tuli semmonen nappulua virta. Nouskaapa nytte ili. Tuohon, jos tuttaa toiselta puolen kahto tehdä sillä on. Ei sitä näe kuin hääkäsen. Tuolla se oli se mänty. Meninkö mulle tämä vähän niinkö... vitun koettelemiseksi. Ei, helvetti, siellähän on. 5 metriä tilaa tuolla joka suun. Olis pitänyt silloin ensimmäisellä kerralla käydä tuota tässä linkutusvaiheessa tuota kahtelemassa, niin olis saattanut tuota onko tämä vielä pehmittämää sitten. Tuolla on se iso kanto. Voi jumalauta, tämähän kääntyi nätisti. Nätisti kääntyi.
Joo, kun mä näin silloin päivänvalossa, niin peilistä vaan kahtelin ja perruttelin. Ja peilistä katon tietenkin ettään syyt, mutta ei sinne. Joo, se pitää vettää vaan reilummasti tuosta laanilta ohi tuon kärry ja sitten pukata heti siihen. Muruske kun alkaa, niin heti siitä dolli pukata sinne puolelle. Noin se niinkö pelittelee. Joo, kun sain niinkö vähän niinkö suorilla renkailla tulla siihen kaapin kohdalle, niin se ei kaivannut sitä. Nyt ei yrittänytkään jäädä kiinni sinne eikä kaivaa. No onhan se selvä asia, kun rattilinkussa menet tuommoisen hiedikkoon, missä on morusken väriksi vaan laitettu päälle. Niin, se on selvä, että ne kaivaattu. Joo, kerkesin joku auto ajamaan tästä. Toivottavasti se ei ole heti tulossa takaisin, vaan olisiko se ollut kotiin jo mennyt. Kotiin siistiä eilen tämän kommentointia. Siellä oli edelliseen videoon tullut mikä oli ollut Samuli, se siellä oli äänessä. Ihan puuta heinää sinne kirjoitti semmoista. Semmoista, että eikä ole ihmisellä muuta tekemistä kuin ajaa päivät pitkät puuta ja kuvata ja puhua täyttä paskaa. Niin semmoiset kommentit ja kommentoijat, niin ne lähtee tuota Panskusaari. Niitä minä olen ihan noko elämäni aikana kuunnellut niitä. Tyhjiä paskajaahajia. Kilahti ja kolahti tuon sivulaatikossa. Joo, pitää nyt vaakan kanssa olla tarkkana, alkaa vähän turhan paljon ajettuntikin tavallaan ylikuormia tuolta toista tuhatta ja semmoista on yli, mutta kahta tonnia. Mutta nää on nämä ilmeiset vaikuttaa nämä, kun ne on sit tuolta näin nämä logistiikkafirmat, niin näin iso sertifikaatteihin ja muihin, niin se ne ei halua, että ajettaisi niinkö yli, eikä sillä muuta on merkitystä, kun se vaan tähän. Ei kovin raakasti fuskata tuossa tonnin hommassa. Pannaan siihen näille tälle letkun laita.
letkun laitan tuohon. Laakaa oli mennyt kuluttanut puppi tuohon. Oi, paljon kun ne panin kärryä vaakan mukaan viimeksi. Tuleeko tää 5-4? Niin tota... No, miksi se ei ole tuossa? Niin tota... Tää taas kalibroijat tota vaakka. Siellä oli muutamia hyviä kommentteja tullutkin tuota, siihen edelliseen videoon, siihen sähkölinjahommaan. Oli kirjoitettu siitä 400 kilovoltin linjasta, että se on vain niinkö tavallaan niinkö kiituria vastaava homma se, että se vaan viepi niinkö sähkö, että se ei. Se vaan niinkö siirretään paikasta toiselle isolla linjalla. Mulla ei itellä ollut sitä tietoa tuollaisesta. Minä että se on vain semmonen, että se siitä jaetaan sitten joka taloon tästä sähköä samasta linjasta, vaan sehän on vain semmonen, mikä tulettaa paikasta A paikkaan B sen sähkö. Mutta nähdään repellaan tämä homma. Kommentoijia ja otetaan kantaa. Kaikki olla tuota kaikkien asioiden asiantuntijoita, niin kuin Kummelissa oli se Jaakko Parantainen. Erikoisasioiden asiantuntija Jaakko Parantainen. Tästä juuri tämän auton kohdalta en tiedä sanoa juuri mitään. Voi saatana, vaan autot tykkää, että niillä ajetaan. Viimeinen huki tälle viikkoa. Eikö siitä oksa poikki, kun roikkuu tuon salamatkustajana on. Suomen puolella niin ollut ainakin tuossa Oulun seudun korkeudella tuossa niin vähän hiljasta puhua jo rintamalla. Puuostelu, minä en tiedä mikä, onko se sitten tuo tehtaan alasajo ja ylösajo hiastanut tuota sen homman vai mikä siinä on. Onko ne suhtanteet niin huonona, että ei kannata tuota? Eikö se, jos en minä kyllä lukenut sitä juttua, jossa se otsikko taas on sellun hinta, että se on mukaan noussut. Saattaa olla tämmönen väärin unta nähdä, jos semmoista. Menepä siitä oksa, menepä pois siitä. Saapi tuosta. Luopuu, oli ottamassa. Sitkaita nämä, että ne ei. Jaa, eikö se menikin tuonne kohdalle vaan väliin, niin se ei niitä lähekkää kiinni. Saranassa.
tuota kahtaa, että onko se oikeesti niin pitkä. Ei, kyllä se tuli toisesta hippaasta ulos. Soppii kaari tuonne. Tuonne voi vähän vinouttaa tuonne. Ei ottanut sermiä edes. Laume 1600, eli se on 12 000. Mennäänpä tuonne koeveen, ei vedetä mennä 22 kilometrin matkalla, niin tuota... Näen missään, vaikka sit on huuppuukin juttava. Oppis tuon vaakan taas. Ota tuon vaakan oppis. Mennäänpä tuosta. Pitkä karttu pois. Ja siihen kettingit yli, niin ei tota... Enää tulla ajettua. Pystytäkka muualle. Kärrystä on yks nostokoukku mennä poikki tuolla. Tää on se sakaraukku, joka pannaan tuolla. Tolouppaan roikkumaan. Pitää käsin pyyhkästä se tuolla. Käsin pyyhkästä se. Nytkö se herjaa tuo, kun mulla tää kamera on päällä, niin... Ei löydä tuota optilinkki. Oha, ei, lastataanhan tuota nosturin vaakalla. No niin. No niin, meni peltoreihin, ne on tuolla autossa. Halo. No niin, peltoreihin meni mulla, kun oli tuolla autossa nuo kuulokka. Niin. Mikä letku? Se pitää työntää sisäänpäin ja nykäistä. Niin, eipä siinä tuota. Soitti tuolta meidän autosta, toisesta tai yhdestä autosta, että tuota... Minä se tää nosturissa, kun on ne rotaattoriletkut sillä nokassa, kun nehän on niillä pikakiinnikkeillä, ne ei ollut lähdössä irti, ne, että tuota... Onko niissä joku jippo, vaan minä en oo niin tosi puheessa, kun yhden kerran on vaihtanut tuota letku semmosella liittimellä. Sehän voi, minä en ole oikeastaan perehtynyt koko periaatteessa, että on siellä rakenteeseen, minkälainen se on. Tässä sehän saattaa olla, että siellä on tuota... Onko nosturia jätetty, niin jos se jossain hietikossa käynyt, niin se saattaa olla, että siellä on hiekkaakin siellä liittimen välissä. Sehän on semmonen, että se työnnetään niin sisäänpäin ja sitten nykästään niin ulos tai poispäin. Ei siihen ole, en ainakaan itse hoksaa nyt näkin äkikseen nyt kylmittää, niin oho, sen kummempaa neuvoa tosiaan. Ei mulla kyynärnoja oli niin ouossa usein.
nostettu etuuni uloiseen. Herätetään vaan siitä tuota vähän tyviä tuota tänne päin. No niinpä tietenkin.
No, miten se asettuu sitten? Asettuuko se miten? Se jäävi tuo tietenkin tuonne väliin tuo. No niin, sieltä nousi yksi juuren niskasta kiinni tuo. Se tuu nyt pois se. Sinä kanssa. Siinä oli iso D11.
fillarin, niin minä vaan semmoisen tasaisen mettä vaan kahtelin. Tai sitten jonkun pellon ostin ja siihen istutin puut sitten. Ja se on tasainen kenttä, niin mitään muuta kuin motolla vetelin vaan poikki. 5-6 metriä. Pillarilla työnteli sitten ne moton tekemät kasat niin tuota yhteen isoihin kassoihin, ja siinä oli sitten tuo lastari oli siinä tuossa 19. varmisin mulla, että sillä lastarilla oli helppo sitten nostella kyytiin, kun sai siinä kourassa pysymään, kun panit vaan kouran sinne, ja siinä oli se sijontamahdollisuus sitten, niin sitoo vaan liinalla kiinni, niin nehän pysyy kourassa kiinni. Sillähän saa mitään melkoisia tuota kuormia tehtyä ja nopeia. No tässä ei tässä 2-2, niin ei oo tuota... En oo kyllä nyt kahtanut modeja, että tuota, onko sinne tullut tuota... Onko sinne tullut tuota lasta auttaa, mutta ei ainakaan... Tässä millään on minä sitä varmaan kuukausin aikaa, kun minä katson. Ei ollut sinne. Oi kauhean, oli raskas koura. No! Ne vetti, kun ne roikkuu, tulee perässä. Tuolla yksi on huonosti, kun ei pysy tolopalla. No niin, ja haara pienemmäksi. Onnistuu se kääntää pyörähän. Käännä pyörähän tänne päin tuo. Haara tuosta. Hyvältä tuo tuosta. Kaivinen onnistuu. Sitten nuo, eikö tuonne, tuohon piti ottaa pois tuosta. Tuohon ei ole tuolla alle ajosuoja, pitää kääntää kouraa vähän pois päin. Elä mene sinne vähän lähemmän. Joo, niin sitä ei joskus tullut pelaamaan. Yhteen väliin tuli silloin, kun minä hommasin silloin 3 vuotta aikaa, niin tuli enempikin pelattua sitä. Se loppui se mielenkiinto, kun ei sillä ajokoneella onnistu ajan. Huijaa, on semmoista mukavaa ajan kullua. Jos ei muuten ole hermoja mennyt, niin siinä ainakin saa hermot menetettyä aika kivuttomasti. Maanviljely hommaa nyt tekee siinä. Saa odotella vaan, että kasvaa jo vuoden ajat vaihtuu. Elukoihin minä en ole siinä niin isommin tuota kanoja mulla siinä on. Niitä saa aika helposti rahaa, kun touhua vaan tarpeeksi paljon. Niin se on yksi koukku puuttu tänä rakkeessa. Pitääkö ne nuo tuota yrittää siivoa? Eteenpäin ne on käännetäpä nuikko koura, niin se ei ainakaan tule. Alle ajosuojaa takkiin. Pitääkö ne tuota... Liuutella vähän tasaisemmaksi. Annapa sen sinne. No niin. Katsotaan miten se vaaka pitää paikkansa. 48 ja 105. Pitäisi olla 70 ja 400. Molemmat hansikkat tus. Kiristäjä taitaa olla auki. Kärryssä niin tarvi sitä tuota miettiä. Saapraata. Alkaa vähän tuota... Säröjä olla tuossa etumaisessa tota kiristäjässä, niin kun se tietää siinä. Se tässä näissä laksonpankossa, niin kun se menee säröille tuo, niin se aika äkkiä
Aika äkkiä on syönyt sen. Se ruostuu sitten tuo vaijeri. Ja se rasahtaa sitten poikki. Niin minä siinä talvella vaihon tuon takimmaiseen pankkoon vaihan tuon kameran vaijeri. On saatana sikka. Menikähän se yli? Pyssyykö se tuo kamera minnekään päin? On se jossa. Ei kun päällä se oli. Minäättäkö se ei kuulunut tuota. Se on sievästi kuin niinku vähän niinku pilikkiin, että tuota. Valot häikäsee, niin tuohon näet tuota nipun laittaa. No nyt se ainakin on. Nyt se ainakin on. Tee se koivu tänne. Eikö sehän jää tänne? Tuulla sieltä törsättää. Missä täällä on? Ei se tuonne väliin osasi. Ketinki. Oi. Kävin tuosta UK-kasilta kävin hakemassa pepperoni pillyspanpitsa. Meinaa vähän korventa. Yllättäen kotona oli jääkaappi tyhjä. Yövuoroviikolla ei kehtaa lähteä ajamaan. Kun herää, niin kylällä mutkat käyttää. Sunnuntaina kävin ostamassa mukaan viikon tarpeet, niin paskat meri. No torstaina loppuu jo sitten. Alkuviikosta jääkaappi täynnä. Että alkuviikosta jääkaappi täynnä, niin sitähän ajattelee, että kestää näitä syyä. Keskiviikkona pitää jo kahtelemalla katella, että mitä sitä suuhun pistää. Annaan turkin pippuriin. No nyt ne leviisi kun en sano kenen pankot. Nei, mikä se tuo? Mikä se tämä lanssi oli? Se oli tuo. Täältä tämä kartta. Heittikö se tuo vaakalla? No kyllä se vähän heitti. Pitäis olla tonni on kourallinen enempi kärry. Kourallinen. No, ei pene tällä matkalla ne. Tää on vaikka muu pidemmille matkalle ihan hyvä kuin vaakalla.
aika näyttää, että tämmöinen matkalle nyt voi melkein tuota perisetuntumalla nostella kyytti ja otetaan sopivan tehtaalle kuormi. Ja kun he tuota... Kyllähän se nyt nousi, 43,5, niin kuin minä tuota eilen kahtoin, niin kun se näyttää tuo kuormapaino on niin oikein, mutta kokonaispaino on väärin. Minä eilen tämän katon, kun se tuota Kemissä kävi, niin minä pystyy auton ja kärryn erikseen kahtoon sen vaakana. Pystyy se Kasporissa, kun kävi sitä mitta-asemaa sieltä ikkunasta kahtomassa sieltä kulmasta näkee sen toisen vaakan tuota näytön sieltä, niin siinä näkyy tuota siinä vanhemmalla vaakalla niin auton ja kärryn painot erikseen. Niin. Ja eilen sitten kalibroin tuota auton vaakan, niin auton vaakan minä olen se oli nyt tuossa edellisellä kuormalla niin 150 kiloa heitti. Juupa se juu. Mettästä on selvitty tuota pikitien. Olen minä tässä jo. Montako on kilometriä tullut jo tuolta. Hän kaaliksiin tuu justi se. Uikaa. Tuota vettä, se vaan tihkuttu. Ei tuo nyt mikään tuota katastrofaalinen saje on, mutta tuo saattaa kuitenkin. Liko sitä auttaa vähettyä. Vaparanta kaaliksissa. Uuden sillan teki tuon jumalattomat, tai nyt jumalattomia, mutta jonkunlaiset kuitenkin katkot on tuossa saumaan jäänyt, että ei oikein jarrulla kehtaa noihin mennä, nyt kun laskee tuohon rondelliin, niin paukasee rattiin melko kovasti. Ja jarrutta ennen ja sitten jälääkki. Ennen ja jälääkki. Sulkava ajanlasku on semmonen, että ennen soutuja ja soudun jälkeen. Se on jännä väli, että ne ei tässä ole tuota katulamppuja laittanut tähän kylään kohdalle tässä E4:llä. Ei se ole hirveän hyvin valaistu kyllä tuo Kaaliksin kyläkäs, se on aina niin synkän näköinen. Mukava semmonen 15 astetta on lämmintä. Tämä on semmonen mukava semmonen nihkeä keli. Etelän lämpö. Vuorolla. En ole koskaan niin perehtynyt, miten se on. Jos se on jonnekin ilta 10 asti, jos sä oot tuolla lastannut, niin se on nyt viimeistä kuormaa tuota
tuomassa tehtaalle, vaan olisiko tuo ollut menossa kahville huoltosikalle, kun se vielä auki kerran oli tuossa. Katsotaan mä tuossa tehtaalle sitä painaa. Paljonko minä metässä sanon? 70 ja 400, kun minä sanon. Sanon tuota sen painohommelin. Katsotaan mä tuossa tehtaalle, kun minä lasettelin. Minä pitää tuossa soittaa pikaa puhelin. Mennään vaan kakee siitä pois, että ei. YouTube ja hernekeittoa sierraan. Joo. Nyt tää on uusi silta meillä käytössä tuossa tehtaalle mennessä. Ei tarvi enää tuossa kiertotiellä ajella. Saavi entiseen malliin tuota. Mistä välistä se kääntyy, kun niillä liikennevalot häikäisee, liikennemerkit häikäisee siliin. Pimmässä oikein, kun häikäisee no kyltit tosiaan, niin toi oikein laskee. Päivävalossa siihen tohtii semmonen 70-75 vuotta tuohon rampille tuota. Nyt kun ei näe reunoja. Tuo on hyvä, kun se tässä oli se ympyrä aikaisemmin, niin niin jättivät tähän leveän kaistan tähän laittaan. Toivottavasti jättävätkin sen tuohon. Niin. Tarvit tyhjää höröstellä tuohon. Saamme varmaan pehmeämpiä linjoja ajeta. Nyt on niin lyhyt ajomatka, että ei kehtaa nosturia kyllä heittää pois. Minä tuohon. Jätin tuohon. Kahdella kormalla niin jätin tuohon tankkipaikan pihalle. Vinssin saa vähän täydet donatsut. Koska siinä ei sakkia ostossa mitassa, niin saisi käydä tuohon. Kopissa kameran kanssa. Mittamista sille ennen asun tunti sitten lähtenyt pois. Täällähän joku hurja seisoo vaaka. Suomalainen auto, kun on toloppia niin jumalattomasti. Mennään vaan lipenteri alas siitä, niin ei tuota sokaistu, kun ne välähtää. No. Ledipi, kun siinä on tuossa on tuo liiketunnisti. Joko se syttyy vihreä valo siitä, saapi tuossa. Killottaa. Kuljetusliike Yli East, mikä se oli tämä nimi. Ja tässä keväällä henkilökohtaisesti tässä mitta-asemalla se kuljettaja niin kiitteli tuota videosta. Terveisiä vaan, jos katsot tätä. En ala sen enempää nimiä sanoa. Nyt se nähdään, totuus paljastuu, että menikö se päin persettä tämä minun vaakahomma.
päin prinkkalaa niin sanotusti, kalokengät ja lakkaa siitä. Ja sato. Eihän se pahasti mennyt pieleen, 300 kiloa. Semmonen törkykasa. Ja siellä on minun tekemä lähetys. Otan niitä, nosturi on matkassa ja seuraava. Siinä se näkki. Täällä ei näy nuo ne leimat, minä olen ne monta kertaa kahtonut vaan ne varmaan pystyy zoomaamaan tuolla kameran mitassa. Sieltä massakuu sitten minä en näytä noita erätietoja. Enkä tuota. No sitten tulee tässä, niin meillä tuli nyt, kun me saadaan itse hyväksyä nämä kuormat, niin se on tähän korttiin on tuota ohjelmoitu se, että mikä auto saa niin itse mitata nämä kuormat sisään. Eli mulla on lupa, minä olen käynyt sen kurssin, niin minä saan itse mitata nuo kuormat sisään, niin minä painan tätä nappia. Niin se vaan lähettää ja ne ei ole katsomaan siellä kameramittauksessa sitä tuota minun kuormaa ollenkaan. Kun ne katsoo sen, se menee niin kuin jonnoon siellä. Siinä mittauksessa, niin se on sillä selvä. Ei tarvi odotella sitä mittatulosta. No joo, minäpä lähden purkamaan tuollaista, ei oo räppyä kuvata tuolla tehasalueella. Niin. Tilatkaa kanava ja tykätkää ja jakaakaa ja kommentoikaa. Ja siellä on paljon, jotka ei ole tilannut vielä kanavaa, niin tilatkaa ja painakaa se kellonkuva siitä, niin tulee ilmoitukset uusista videoista. Niin. Ei mitään, minä lähden purkamaan, kiitoksia.